täsmäpaatin rakentelua hivenen tässä mietinnässä. Tuossa nykyisin ollut rammoutilla esimerkiksi tuo näyttö kiinni tuolla kyljessä, tuollaisessa kiskossa. Muuten ihan ok, se pystyy säätelemään ja niin poispäin, mutta hirveän tukeva se ei ole. Tuo on niin ohutta peltiä tuo veneen kylki, että se joustaa sitten aika paljon. Ei oikein uskalla trailatessaan pitää näyttöjä kiinni. Tuohon joku järkevämpi tukisysteemi, minkä saa näytön kiinni. Ja tarkoitus oli sitten laittaa ehkä toinen näyttö vielä tuon alle, tuon nykyisen alle. Pitää hieman funtsia, minkälaista. Vähän tuosta ajattelin, että semmoista putkesta jos tekisi sen kiertävän vähän niin kuin kaiteen pienen, johon ne saisi sitten kiinni nuo näytöt. Että jostain tuolta pohjasta ottaisi tukia. Ja sitten ajattelin tuohon airon hankaimen paikkaan toisen pään laittaa, jos siitä sitten tulisi tarpeeksi tukeva. Joo, eli tosiaan, jos tuohon kiinnittäisi putken toisen pään, sehän saa kätevästi läpipultilla mutteri tuolta alapuolelta kiinni. Ja sen verran loivasti kuitenkin pitää nousta ylös, että pressu mahtuu edelleen tuohon päälle. On tuommoinen teetetty pressu tähän. Ja sen pitäisi, kyllä mä luulen, että se, jos tuo maksimissaan tuon näytön korkeudelle tuo putken, niin se pitäisi kyllä mahtua vielä siinä olemaan. Mutta hieman semmoinen jouheva liitos tähän, ettei sitten tule ihan 90 kurvia tuohon. Se on sille pressulle ehkä vähän huono homma. Mutta tosiaan, jos se jatkuisi tästä, menisi jonkun matkaa tänne, laskisi alas tuonne jäykkäriin kiinni. Se yksi semmoinen huolenaihe tietysti on, että tuleeko tämä tuo tila sitten ahtaaksi. Yleensä pidän tuolla laidassa sitten mittalautaa ja kalat tulee mitattua siinä. Mutta kyllä siihen nyt silti ihan kätevästi jää tilaa, ei sen puoleen. Että katsoo nyt sitten, miten sen kiinnittää tuonne jäykkäriin. En välttämättä haluaisi paljon porailla reikiä, mutta eiköhän me siihen jotain keksitä. Ja tosiaan sitten siihen voisi tulla semmoinen väliputki tuohon, johonka sitten tulisi nämä telakat kiinni. Toinen tulisi siihen yläpuolelle ja toinen sitten sinne alapuolelle kiinni. Ja ne vois vetää ihan tällaisella alumiinistauffeilla sitten siihen putkeen. Eli 25 millistä putkia pitäisi olla tuo kiinnitystanko sitten. Niin uskoisin kyllä, että aika paljon jytkympi siitä tulisi, kun se tukeutuu tuonne veneen pohjaan kiinni. Katsotaan, mitä saadaan aikaiseksi. Tämmönen siitä kaiteenpätkästä nyt sitten tuli, kun askarteli. Niin katsotaanpas, mitenkä se nyt sitten istuu. Pultti menee tuolta. Ja istahtaa tuonne. Se on siinä. Se tietysti aika leviälle tulee tuohon. Mutta toisaalta sitten nämä 12-tainen näyttö on sen verran kookas, että se ihan paljon kapeammaksi sitten voi laittaa. Olisi sitten nyt vähän voinut tingata tuosta leveydestä. Katsotaan nyt sitten, miten se käytännössä sitten vaikuttaa veneen käyttöön.
No joo. Kyllä se todella tukeva tuli. Eikä se ole vielä edes tuolta alhaalta kiinni millään. Katsotaan, siinä nyt kyllä mahdollisuus laittaa vaikka poppareilla tuosta kyljestä. Tuossa laipassa on kyljessä reijät. Mutta kyllä sen verran tukeva on jo nyt, että ei välttämättä edes tarvi. Katsotaan nyt. Voihan sen sieltä varuuksi laittaa. Aika hyvä. Hivenen kapeampi olisi voinut olla 5 senttiä. Mutta kavennetaan sitten, jos tuntuu, että se on huono. No niin, nyt on koe sovitettu vähän näyttöä paikoilleen. Vähän siinä joutuu vielä puntsimaan, kuinka tuon alanäytön nyt laittaisi. Siinä nyt on vaan pelkkä telakka tällä hetkellä. Mutta ylänäyttö, joo, se istui kohtuu nätisti tähän. Ajatuksena toki oli, että se olisi tullut, yläreuna olisi jäänyt tämän putken alle. Sitä olisi voinut taittaa tänne putken alle enemmän kulmaan. Mutta se nyt meni näin. Joo, amatööri kun mittailee, niin se tulee vähän mitä sattuu. Joka tapauksessa tuolle alemmalle telakalle tai näytölle, sille varmaan joutuu kiinnitykselle tekemään joku kulmapalat, että sen saa tämän itse jalan ihan niin kuin eteenpäin osoittamaan. Koska nyt jos ne näytöt laittaa näin, niin sinne jää hirveä rako niiden väliin. Ja toisekseen alanäyttöä ei saa taitettua tarpeeksi ylöspäin, että sitä näkisi kunnolla. Mutta melkein 10 senttiä ylemmäs se tulisi, jos tämä olisi kulmassa. 90 kulmassa tuonne päin. Tämä jalka. Eli tähän pitäisi semmoiset L-palat tehdä, jonka tämän saa sitten vaakatasoon kiinni. Aika hankala selittää tässä, mutta siltä se nyt vähän näyttäisi. Ei voi laittaa näin vastakkain niitä, mikä oli alkuperäinen ajatus. Mutta näinhän se nyt sitten huomaa näitä epäkohtia, kun niitä vähän sovittelee paikoilleen. Muuten sinänsä kyllä tuo ihan kivalle korkeudelle tuli tuo ylänäyttö, että helppo sitä siitä on käytellä. Mutta pientä suunnittelua vielä vaatii. Saa ihan toimivaksi tämän homman. Sellaista nyt tällä erää.